Meillä tosiaan odottelemme täällä meidän presidenttiehdokas Alexander Stubbia paikalle, mutta sitä ennen meillä on muutama kevyempää ohjelmaa luvassa. Arvioni, minkä olen viimeisimmän saanut, että 19.30 ehdokas olisi itse paikalla. Mun nimi on Niilo Nissinen, olen Keski-Suomen kokoomuksen puheenjohtaja. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi tänne ravintola Hog Cityin. Mahtavaa tosiaan, että ollaan saatu järjestettyä tämä tilaisuus aivan näillä vaalien viimeisillä viikoilla vielä. Hyvä, ja että saadaan ehdokas itsekin paikalle. Mutta tosiaan niin kuin sanottuna, niin vaalien viimeiset viikot on käsillä. Nyt ollaan sillä vaalien toisella kierroksella ja on enää kaksi ehdokasta. Moni hyvä ehdokas on tippunut poikkeen pelistä ja sen johdosta moni kokenut poliitikko on tuolla miettimässä tällä hetkellä, että ketään hän nyt oikein sitten tukee tällä toisella kierroksella. Ja sen puolesta haluaisinkin kutsua tänne lavalle Keski-Suomen kansanedustaja sosiaalidemokraattien Jani Kokon. Annetaan raikoitaan puolin kärjää. Erinomaista iltaa, Jani, sulle. Hienoa, että löysit aikaa tulla paikalle tänne meidän tilaisuuteen. Jani, sä oot vähän niin kuin profiloitunut ja meritoitunut USA-politiikan asiantuntijana, ja oot kommentoinut aika paljon nyt sitten Yhdysvalloissakin käytäviä presidentinvaaleja. Mutta jos tullaan Jenkeistä tänne Suomeen, millainen on sun mielestä hyvä presidentti meille suomalaisille? No, täytyy heti alkuun sanoa, että suomalaisilla on ollut aika uskomaton taito aina niin kuin valita jokaiselle ajalle sopiva presidentti. Että jos sanotaan, että suomalaisilla on hyvä herra ja rouva on, niin toivottavasti se myös näissäkin vaaleissa niin kuin toteutuu ja saadaan niin kuin Suomelle sellainen presidentti, jota tämä maailma aika tarvitsee. Mutta ehkä niin kuin se, jos peilaa noita edellisiä presidenttejä ja edellisiä vuosia, niin kyllähän sitä nimenomaan ehkä halutaan semmoista selkeätä ja vahvaa johtajuutta, joka on ehkä niin kuin tavallaan sen arjen politiikan yläpuolella. Että vähän säästeliästi käyttää niitä sisäpoliittisia valtaoikeuksia, mutta sanoo painokkaan sanan silloin, kun tarvitsee, mikä ehkä nähtiin keväällä presidentti Niinistöltä muun muassa tässä rasismikeskustelussa. Mutta sitten myös niin kuin ihminen, joka johtaa ulkopolitiikkaa vahvasti, on siellä selkeä linja ja vie niin kuin Suomea eteenpäin. Tästä on ehkä monenlaisia esimerkkejä. On Martti Ahtisaaren yritysvaltuuskunnat ja sen kautta eteenpäin vieminen Halosen aikana, globaali vastuunkanto, globaali etelän pitäminen mukaan ja Sauli Niinistö aikana sitten tämän turvallisuuspoliittisen yhteistyön tiivistyminen. Niin näistä se varmasti koostuu kulloisenakin aikana aina sopivasti. Kiitos erinomaista analyyttistä otteesta tähän vastaukseen. Rento aloitus. Rento aloitus. Toki kun pääsemme professori Stubbia kuuntelemaan, niin Alex saa olla kyllä varmasti yhtä analyyttinen puheessaan. No teitä yhdistää Alexin kanssa ainakin yksi politiikan merkittävä kysymys. Alex on ollut johdonmukaisesti NATOon vahva kannattaja jo pitkän aikaa. Mitä NATO merkitsee sulle? Jos katsoo, mä 15 vuotta sitten lähdin mukaan politiikkaan Muuramissa kuntavaalissa 2008, mutta sitä ennen oikeastaan ollut kaksi asiaa, joita mä oon kannattanut ennen mun poliittista uraa. Ydinvoiman lisärakentaminen, nimenomaan huoltovarmuus, ilmastonmuutoksen torjunta näkökulmassa ja toinen on Suomen NATO-jäsenyys. Sanotaanko, että tässä minun omassa joukkueessani, niin varsinkin tämän NATO-jäsenyyden kannattaminen, niin ei ole aina ollut se kaikista suosituin mielipide, niin siinä mielessä mä ehkä yksi niin kuin merkittävä syy, miksi nyt ehkä niin kuin täällä olen ja Aleksia tuen, niin liittyy nimenomaan tähän läntiseen liittoutumiseen ja lännen tiellä olemiseen. Että vähän samalla tavalla kuin hän, niin itsekin olen kansainvälistä tilannetta analysoinut, että ei jos vaan kun Venäjä ryhtyy palauttamaan suurvalta-asemaansa, niin silloin meidän on parempi olla liittoutuneita läntisten valtojen kanssa kuin olla yksi. Ja nimenomaan, että se liittoutuminen pitäisi toteuttaa jo ennen kuin tavallaan, niin kuin sanotaan, että palovakuutusta ei kannata ottaa enää siinä vaiheessa, kun talo on tuvessa. Että kriisiaikana se liittyminen on huomattavasti hankalampaa ja kyllä niin kuin täytyy kiittää siinä mielessä ukrainalaisten niin kuin puolustustahtoa, että Kiova pysyi pystyssä ja he ovat pystyneet niin kuin Venäjän armeijan hyökkäyksen torjumaan sillä. Jos sitä ei olisi tapahtunut, niin meidän turvallisuuspoliittinen tilanne olisi huomattavasti haasteellisempi. Venäjä olisi Puolan ja Unkarin rajoilla. Joukkoja ryhdyttäisiin siirtämään muualle, heillä on jo Valko-Venäjä, käytännössä Georgia kahden miehitetty maakunnan osalta, niin mikäs aukko sieltä sitten enää heidän länsirajaltaan löytyy, maa, joka ei ole Natossa. Niin siinä mielessä niin kun on erittäin tyytyväinen, että Suomi on liittoutunut ja tietysti tässä suhteessa arvostan niitä poliitikkoja, jotka ovat uskaltaneet olla tietyssä mielessä analyysissa oikeassa jo silloin, kun se ei ole ollut poliittisesti edessä suosituin mielipide, että ovat kyenneet pitämään sen oman päänsä.
Kiitoksia. Jatketaan aplodeja ja osoitetaan vähän suosiota myös sinne ukrainalaisille. He tosiaan käy taistelua koko ajan. No nyt tosiaan kun on se tilanne, Jani, että teidän oma ehdokas Jutta hyvästä kampanjasta huolimatta ei pärjännyt ja ei ole toisella kierroksella, niin tämmönen simppeli kysymys sulle. Miksi Alex? Kyllä niin kuin mä äsken sanoin, niin kyllä se, tämä NATO-jäsenyys on ehkä se yksi merkittävä asia, mutta myös sitten se, että itse koen olevani aika vahvasti transatlanttisti. Totta kai tietysti, kun nyt Yhdysvaltojakin on tutkinut aika pitkään, niin siitäkin on tullut semmoista tietynlaista yhteyttä sinne, mutta jos katsoo Suomen ja Euroopan poliittisia yhteyksiä, taloudellisia yhteyksiä, nykyisin vielä näitä sotilaallisia yhteyksiä, kaupallisia yhteyksiä, niin kyllä se Yhdysvallat on ehkä se keskeinen liittolainen ja kumppani. Ja siinäkin mielessä niin kun aika monessa suhteessa näen tavallaan Alexin näkökulman siihen, että mikä on tavallaan Yhdysvaltain rooli globaalissa valta-asemassa ja ennen kaikkea sitten myös tässä Euroopan turvallisuuden vakauttajana. Tietysti Euroopan pitäisi niin kuin huomattavasti enemmän tehdä oman puolustuksensa eteen ja oman turvallisuuden vahvistamiseksi. Että siinä mielessä on ikävä kyllä Euroopassa eletty. Onneksi ei nyt Suomessa ihan niin vahvasti, meillä on pidetty puolustuskyvystä yltä, mutta on eletty niin kuin ruususeulta sen suhteen, että esimerkiksi tällainen sota, mitä me nyt nähdään Helsingistä, on itse asiassa sotakentälle lyhyempi matka kuin Suomen Lappiin. Ja meillä on näin lähellä meidän pääkaupunkia niin perinteinen kulutussota käynnissä ja moni uskoi, että tämä ei ole niin kuin mahdollista. Niin siinä mielessä kyllä nämä transatlanttisten suhteiden vahvistaminenkin on se merkittävä syy, että miksi niin kuin Alexin takana voi seistä. Ja ehkä vielä se asia, mitä liittyy tähän liittoutumiseen ja ehkä Naton merkitykseen, niin moni ihminen tuntuu unohtavan sen, että tietysti Nato toimii aina, jos se käyttää sotilasvoimaansa, niin on ollut YK:n valtuutus jokaiselle operaatiolle, paitsi vain kerran. 99, kun serbit suoritti kansanmurhaa Kosovossa, niin silloin Nato toimi ilman YK-valtuutusta, kun Venäjä oli halvaannuttanut turvallisuusneuvoston toiminnan, ja Yhdysvallat ja Nato yksipuolisella puuttumisella esti tuhoisimman kansanmurhan toteutumisen Euroopassa sitten toisen maailmansodan, niin tämäkin ehkä niin kuin osoittaa sen, että miksi Nato on Euroopan turvallisuudelle tärkeä myös sitten eurooppalaisille. Kiitoksia. Ja Alexin kampanjan vahvana teemana, keskeisenä teemana on ollut olla yhdistävä tekijä. Ja hän on pyrkinytkin nimenomaan omalla politiikalla, omalla toiminnallaan yhdistämään, kokoamaan suomalaisia yhteen puoluerajojen yli. Ja sen puolesta mahtava juttu, että Jani on lähtenyt julkisesti kannattamaan Alexia. Kiitos Jani, että sä teet oman panoksesi sen puolesta, että Suomessakin politiikkaa tehdään rakentavasti ja yksissä tuumin. Hyvä yleisö, Jani Kokko! Korvanappiin ei ole vielä tullut tietoa, että Alex olisi saapunut paikalle, joten saamme vielä hetken aikaa odotella jännityksessä tässä. Sillä aikaa saamme varmaan vielä... Onko Jani tarkoitus vaihtaa puoluetta? Siltä se vähän vaikuttaa. Näin kokoomuslaisen näkökulmasta tarvitsemme hyviä poliitikkoja ja liittolaisia jokaisesta puolueesta. Onneksi niitä löytyy. Jatketaan hetken aikaa keskustelua ja jutustelua sekä nautitaan meidän ihastuttavan Samunin pianomusiikista. Palaamme kotman kuluttua asiaan ja ehdokas is in the building.